käyttäjä on kirjautunut tähän Oma terveys -työpöydälle ja hän vaikka varaa ajan lääkärille. Klikkaa täältä varaa aika ja aukenee tämmöinen ajanvaraus. Toisten valita, että kenelle aikaa varataan. Klikkaa lääkäri ja aukeaa tämän lähimmän lääkärin aikoja, vapaita aikoja näkyviin. Sitten voi täältä valitsee sopivan ajan, klikkaa ja sitten pyydetään hyväksymään ajanvaraus. Klikkaa hyväksy ja tulee ilmoitus, että teille on varattu aika lähteä lääkärille ja sovitut ajat, taulu aukeaa ja siellä on tää sovittu aika. Ja sitten hän klikkaa vaikka lääkemääräykset, niin tulee näkyviin nämä saadut reseptit vaikka päivämääräjärjestyksessä.